Jääkiekon MM-kisat pelataan tänä vuonna Valko-Venäjällä. MTV Sport tarjoaa teille, hyvät katsojat, jokaiselle oman tavan seurata kisoja. MTV Total välittää kisat laajemmin kuin yksikään muu TV-yhtiö maailmassa. Luvassa on jälleen totaalinen kisaelämys. Voit seurata jääkiekon juhlaa HD-laatuisena 24 tuntia vuorokaudessa. Näet kaikki 64 ottelua suorana. Selostajana se todellinen leijonaääni Antero Mertaranta. Studiossa maan parhaat asiantuntijat. MM-uutiset ja kisaraportit pitävät sinut ajan tasalla aamusta yö myöhään. Samat lähetykset voit katsoa netistä, missä haluat, kun MTV-katsomo vie sinut keskelle peliä. MTV Sport välittää MM-kisojen tapahtumat ihan jokaiselle suomalaiselle. MTV3-kanava esittää MM-kisoista leijonaottelut, välierät ja mitalipelit. Radio Novalta kuulet selostukset kaikista Suomen otteluista. MTV.fi pitää sinut ajan tasalla MM-kisojen tapahtumista vuorokauden ympäri. Tue mukaan, osallistu ja elä kanssamme keskellä jääkiekon MM-kisoja 2014.